Moi! Ajattelin kuvata vaihteen vuoksi pientä loppuneet postausta. Tai siis videota oikeastaan. Ja säilytän loppuneita tuossa eteisen lipastossa. Ja oon kotipaikkakunnan K-Marketista hankkinut tämmöiset pinkit muoviset säilytysrasiat. Ja sitten tässä on tämmöinen pienempi vanupuikkorasia, missä on sitten yleensä kynsirakat ja tämmöiset pienet tuotteet. Mutta käydään nyt läpi noita loppuneita. Ja ne on arviolta, mitäköhän sanoisin, parin kuukauden takaa ainakin. Ja aloitetaan vaikka tästä. Elikkäs Herbinan Moisture Balance kasvonaamio 3-in-1. Tämä oli normaalille ja kuivalle iholle. Ja tätä pystyi käyttämään 3 minuutin pikakosteuttajana, 10 minuutin tehokosteuttajana tai yönaamiona. Ja tykkään kyllä tästä. Tässä on kiva semmonen mieto tuoksu. Ja mulla on yksi näitä vielä jäljellä. Olen käyttänyt näitä nyt jo 2 tuubia. Sitten Spa Resourcen Vanilla Grapefruit käsivoide. Ja tää on tosi semmoista paksua voidetta, mutta harmi vaan, että tätä ei enää taida Suomesta saada. Ennen sai sittareilta ainakin. Sitten Avonin Senses Garden of Eden. Tämmönen mun kosteuttava suihkun jälkeen käytettävä suihke. Ja tässä on tosiaankin tuo Garden of Edenin tuoksu. Ja tää tulee semmosena, onkohan tää nyt vähän pinkihtävää semmoista voidetta. Ja tää saa tosi tyhjäksi käytettyä, tuon verran sinne vielä jäi. Ja tätä ei omasta mielestä kovinkaan paljon iholle tarvinnut toki. Jos on kuiva ihonen, niin varmasti sitten menee enemmän, mutta tykkäsin kyllä tästä. Sitten Avon Naturalsin Spiced Orange and Ginger. Tää ei ole vielä loppu. Suihkusta on vielä ehkä about yhteen kertaan jäljellä. Mutta käytän näitä siis semmosissa pienissä matkakokoisissa puteleissa. Eli sinne sopii 3 semmoista niin kuin suihkuhyllylle peräkkäin. Ne tarvitsee näitä isoja siellä pitää. Mutta tää on tosiaankin jo aika vanha tuote. Sillä valmistuspäivämäärä on 4.10.2013. Eli on ollut varmaan 2013 vuoden joulutuote. Ja ensin en tykännyt tästä. Mutta nyt on loppua kohten alkanut tästä jo tykkäämään. Harmi vaan, että tätä ei enää saa. Mutta aikansa kutakin. Dermosilin Hand and Cuticle Peeling Walnut, eli käsien kuorinta. Ja tää muistaakseni Saksan pähkinä ei tuoksultaan ole oikein mikään miellyttävä itselleni, mutta onhan tää kumminkin edullista ja riittoisaa. Kovinkaan paljon tässä ei noita kuorevia ainesosia ole, ei ole ihan tiheässä, mutta ihan kelpo tuote. Sitten Avonilta myöskin mansikka vartalokuorinta. Ja tässä on semmoista ihan pienen raetta. Ei toimi omasta mielestäni pesukukalla. Jos laittaa pesukukkaan, niin ne tuo aine vaan humpsahtaa ja tippuu sitten suihkulattialle. Eli mieluiten ihan levittää sitten käsin. Ja tää on todella tuhtia. Saa ihan voimalla puristaa tuota tuubia sitten loppua kohden. Mutta voisin sanoa, että en ehkä ostaisi tätä enää uudestaan.
toinen vartalon kuorinta Dermasililtä Lime. Ja tästä kyllä tykkäsin. Tää toimii myös pesukukan kanssa ja taisin siinä käyttääkin. Tää on semmoista juoksevampaa geeliä. Niin tätä voisi nostaakin toisen kerran. Sitten Essensen All About Matte Fixing Compact Powder on luottotuotteeni tällä hetkellä ja onkin jo uuden ostanut. Viime vuonna joulumarkkinoilta ostettu vanhan markin mansikka käsisaippu oli pettymys. Tämä värresi lavuaaria, tuoksu oli kammottava ja tämä loppui todella nopeasti, vaikka tässä on 250 milliä. Ja tämän valmistaja on muuten Vaasan Aitosaippua Oy, jos kiinnostaa. Sitten Desert Essensen Italian Lemon Conditioner, eli hoitoaine. Ja tykkään tästä tuoksusta todella paljon. Tuoksuu semmoiselle niin kuin sitruunasoudalle. Kesällä oli Arnoldsissa myytävänä sitä sitruunalimonadia, tai millekään nimellä se oli, niin tää tuoksuu ihan sille. Ihan mahtavaa. Ja tätä on tilannut iHerbistä. Biogelin kosteuttava hiusnaamio. Tässä on kiva semmonen raikas tuoksu. Teki hiuksista helposti kammottavat. Tykkäsin, mutta vaikutusaika tässä on muistaakseni 5-10 minuuttia. En pitänyt ehkä kuin tämä on 2-3 minuuttia sen ajan, kun kuorin vartalon. Niin, ihan silti ok. Sitten muutama kappale Yves Rocherin kylpykuutioita. Käytän näitä jaloille. Eli sitruunabasilika ja Apple Delight. Tämä on muistaakseni viime talven kausituote, mutta on tänäkin vuonna jotain saatavilla. Tämä on todella semmoinen makea omena tuoksultaan. Ja tämä on ehkä vähän semmoinen neutraalimpi. Se suihkukeli tuoksuu paremmalle. Tämäkään ei ole vielä loppu, mutta kun laitan tämänkin eri tuubiin, niin en kehtaa näitä sen vuoksi säilytellä. Mutta lumeinen Clear It Up Deep Purifying Wash silmille ja kasvoille. Tässä on kanssa semmonen jännä tuoksu. Ei oo tuoksuton, mutta jokin semmonen tuoksu on ja pesee kasvot ainakin itselleni ihan puhtaaksi. Mutta ei narskuvan puhtaaksi. The Body Shopin Virgin Mojito. Tää onkohan viime vuoden kesätuote. Ja tää nyt ei oikein sykähdyttänyt. Tykkäsin enemmän siitä vartalovoiteesta. Tää suhukieli jotenkin iholla muuttuu semmoiseksi tunkkaiseksi. En oikein tiedä miksi, mutta käytetty on pois. Sitten Kefiluxen varma mansikka maitohappobakteereita. No, mitäpä tästä sen enempää sanomaan. Maitohappobakteereja. Ihan hyvän makuisia. Ei muuta. Soap and Chlorin Clean on Me. Soap and Chlorin jakaa aina mielipiteitä tuoksullaan. Ja tämä Clean on Me on semmonen sarja, mikä on ehkä yksi niistä mielipiteitä jakavista. Ja tässä on hyvin, tai ei nyt hyvin, mutta ehkäpä miehinen tuoksu. Mutta itse tykkään tästä. Ja tuoksu on Soap and Chlorilla aina tosi voimakas. Ja tää jää ihollekin hetkeksi tuoksumaan. Mutta tykkään. Dermasilin Shaker Facial Mask Strawberry. Tää on semmoista jauhemaista, joka sekoitetaan veteen ja sitten laitetaan kasvoille. Nämä on lopetettu viime vuonna,
Muistaakseni tämä on mennyt vanhaksi 10.2015, mutta käytän näitä. Mulla on 2 pussia näitä, niin käytän ne pois. Mutta muistaakseni nämä on viime kesällä tai viime syksytalvella lopetettu tuote. Eli ei enää saa mistään. Turha sen enempää niistä puhua. Essensen Pure Skin Purifying Nose Strips. Näitä on tilannut Cosmetic for Lessiltä. Ikävä kyllä Suomen valikoimaan nämä ei kuulu. Mutta tykkään näistä tosi paljon, kunhan vaan kastelee nenän silleen sopivasti, ei liikaa. Muuten nämä jähmettyy ihan oikeasti kiinni. Ja sitten ne epäpuhtaudet ei lähde niin kuin ihosta irti, vaan enemmänkin se näiden liima jää siihen kiinni. Ja tässä pakkauksessa on 3 kappaletta. Sitten Oriflamein Love Nature Face Scrub. Tästä tykkäsin todella paljon. Tää on siis sekaiholle aloe vera -tuoksunen. Ja tää on todella paljon kuorivampi kuin mitä tämän saman sarjan vadelma. Eli jos haluat vähän rouheampaa kuorintaa, ota tämä. Jos haluat miedompaa, niin ota se vadelma. Molemmissa on hyvät tuoksut. Sitten Joy of Finland. Mango avokado vartalavoi. Tähän piti opetella oma levitystaktiikka. Tää on semmoista todella tuhtia ja saa hieroa iholle ihan kunnolla. Ja kamerakaan ei halua tarkentaa. Mutta en ehkä ostaisi toista, vaikka hyvän tuoksunen olikin. Ja tää oli tehokulutuksessa yhdessä vaiheessa, sillä tästä olisi tässä kuussa paukkunut eräpäivä. Niin se vähän kiritti tämän loppumista. Oriflamein Nova Age Serumi. Tässä näkeekin nyt, että minkä verran sinne on jäänyt. Ei kovinkaan paljon. Tuollainen pieni ohut klöntti on tuolla pullon sivussa. Mutta tykkäsin tästäkin. Ei mitään sen kummempia sanottavaa. Viimeinkin tensepäähän tuli tämä, väärinpäin, Lokkitanen viilentävä verveinen käsivoide. Tämä oli siis 10 milliä. Tässä on todella hyvä tuoksu. En huomannut mitään viilentävää ominaisuutta, että tämmöistä läpikuultavaa geeliä. Mutta ihan jees. Sitten Crazy Rumorsin Gumball. Eli purkka, huulirasva. Ja tää kävi niin huonosti, että rikoin tämän. Tässä ei toiminut enää tämä kierreosio. Tämä vaan pyörii ympäri. Ja mitään ei täällä itse sisällä tapahdu. Joten siinä meni se. Sitten Esse-sarjan Refining Cleanser. Esse-sarjaa saatiin, olisiko vuosi sitten, kun meillä oli joensuulaisten blokkaajien kanssa miitti. Niin sieltä saatiin sitten Essen tuotteita. Ja nämä ei kyllä itselleni mitään wow-fiilistä saanut aikaan. Mutta tulipa on kokeiltua. Ja tässä on päivävoide tuota samaa True Perfection-sarjaa. Ja olikohan tässä eri tuoksu kuin tuossa serumissa. Vaikka sama sarja onkin. En nyt muista. Ja sitten Extralta tylsiä vanulappuja. Sitten muutama kynsilakka. Kun kävin läpi tuota kynsilakkakokoelmaa, niin sinne oli tupsahtanut muutama jo mennyt lakka. Eli kuten näette, China Glacein Tell Me Something on tullut tiensä päähän. Tämä ei liiku yhtään mihinkään, joten aika mennä. Samoin Color Clubin Huan Pau on tullut tiensä päähän. Tuossa näkyykin tuo raja, itse asiassa ollut noin tuohon asti. Tämäkään ei enää liiku. Ja sivellinkin oli, kun aukasin, niin se oli jähmettynyt tuohon lakkaan. Ja yksi loppunut Mavalan Minute Quick Finish. Ja sitten täällä on vielä
tämmöiset. Tää oli Lushin joku palasaippua, semmonen pinkihtävä. Olikohan näyte koko minulla? En muista. Mutta tätä ei oikein enää saanut mitenkään irti, vaan se aina katkesi pienempin osin, joten eiköhän tämänkin aika ole nyt mennä. Mutta semmoisia loppuneita tällä kertaa. Kertokahan ihmeessä, jos haluatte lisää näitä loppuneet juttuja. Ja jos tuli jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Tällä kertaa ei muuta. Moi!